Mä juon lonkeroa. Ei mitä tässä kyllä niin paljon joku helppo saattoinen. Eikös ne kumminkin ne vitun zombihuorapaskat niinku nähnyt niinku, että niinku... Missä se... Juut menee? Joo. Paitsi jos on niinku seisoo paikallaan, niin hetken aikaa, niin se häviää näkyvistä. Muistan ainakin, että ykkösessä oli semmonen bugi, jos sä oot hetken aikaa paikallaan, niin sä hävisit niitä zombien näkökulmasta, ja sit jos sä kävelit eteenpäin, et juossu, niin ne ei nähnyt sua ollenkaan. No. En tiedä, onko tässä ei oo ykköstä tullut ikinä omistettu ikinä. Joo. Se oli aikanaan kyllä hyvä, mutta se oli selviytyneelle vähän liian ylivoimainen ehkä. Omistin ja pelasin sen läpi, ja se oli piraattikoneessa. Mistä vitosta me sen lataas? Ei. Aha. No niin, se oli vahingossa väärällä puolella. The subway can take us straight to Mercy Mennäänkö ikkunan Hospital. kautta nopeasti alas siitä? Vai mennäänkö suoraan portaille? Mennään ikkunasta päästään pitämään. Okei. Mä otan pisismailan äkkiä. Noin. Alas. Kato, potkupommi. Hunter on Francis! Heads up! Spitteri. Mother of mercy. No. On huono spitti kyllä. Mikä charger täällä? Joki! Tommi tuli kaapista ulos. Kato, terve. Francis! Alas vaan. Ja. Incoming! Ai, on tää näköjään, tää on ihan normiversusta. No, käy sekin. Mutta sit Mikä on niinku normiverkkoisen ero? Realismissa me ei nähdä seinien läpi, ja ei nähdä näitä esineitä ei oo niinku loistettu. Ai jätetään tuo tonne vaan, mennä vaan. Mennään eteenpäin. Hey Alas vaan. Stop shooting me! Muistakaa takana on smokeri, niin heti alas. Ja. Ulos vaan. Smokeri! Käy vaan hakemassa se yksi. Miten mä näyttää seinille? Tää on näköjään normiversus. Siitä tää menee helposti läpi. Mitä ero oli versuksella ja persusella? Hei! Smokeri! Joki. Reloading. Mennään tonne talon sisään. Siellä on lääkäkaa. The station's just up the street. Ei kun alas vaan suoraan. Mennään. No okei. Ei switchi, ei katsota sitä. Mistä se ohi? This way! Ei pitkä. Jaha. Miksi sä löit sitä? Okei, läpi vaan. Jätetään sut tänne. Fire in the hole! Tää tulee Joki mun perässä. Tule. Guys, get inside! Tule. Mitä helvettiä? Tule saatana sisälle. Noniin. Ai no jäi tonne, okei. No! Ready for this? No one left behind, right? Perkele tuossa satana vittu ne hoittaa. This is going to hell real fast! Oh, shit! Ai miksi meillä on yksi ylimääräinen? En mä tiedä, mistä se tuli. Noniin, nyt se läks. Vähän rinkeliä naama. We can take the subway tunnels to the hospital. There's a red line station not far from here. Good thinking. Hitto. Go Chucky!
400 meitä vastaan. Joo. Muijat. Joku vois mennä se witchin eteen kun spawnaa, niin on... Ei lyö sitä, lyö. Ei se auta. I'm reloading. Auttaa. Se Ei mut ainakin, se vaan raskaa minut ensimmäisenä. Ei toimi muuten enää. Behind you. Et hiila. Ja kaikki meni alas. Menikö? Jep. I need some help! Puhdasta sisäänrakkautta. Jaha. Hieno oli. Noin. Jes, ei. Noin. Menikö maihin? Ei käden. Ei saatu. Thanks a lot. Can you make it? Ihan saatiin leipä. Selvisin. Leipäjuuso tuli meille. Potkitaanko pihalle? Watch out! Onks tää joku pussoi? Huti! Yes. Aika kova pinga. No. Se pitää kyllä ihan hyvin näyttää onnistuvan. Noni, siinä just kokonaisvaurio.